Jonsu, olet Espoota edustamassa. Ja mikä sun kohteesi on? Mun on Espoon turvakoti. Miksi se on sulle tärkeä kohde? No, mä uskon, että tämän ohjelman avulla se voi hyötyä ensinnäkin saamalla näkyvyyttä. Ja jos katsojissa on ihmisiä, jotka on elämässä tilanteessa, jos kokee kotona väkivaltaa tai on voi olla oikeastaan naisia tai miehiä, koska siellä on 9 paikkaa naisille ja 1 myöskin miehille, niin tämä voi olla tärkeä tilaisuus nähdä, että on vaihtoehtoja. No miltä susta tuntui, kun sait kutsua tällaiseen kuorosotaan? Tämä oli mun mielestä heti mielenkiintoinen projekti ja mä oon ollut pienestä asti kuoroslaulanut 6-vuotiaasta ja se on mun mielestä kuorolaulu on hirveän vahva vaikutus ihmiseen. Se ensinnäkin yhdistää ihmisiä, plus sillä on tietynlainen, mä uskon, tervehdyttävä vaikutus. No, minkälaisia lead-laulajia sulla tullaan näkemään? Ootko tehnyt jo päätöksiä? No, en ole ihan varmoja päätöksiä vielä tehnyt, että ketkä tulee laulaa liidiä. Et vielä kuoroon mahtuu joitakin naisia ja miehiä mahtuu vielä kuoroon, mutta mulla on jonkun verran tuttuja siinä kuorossa. En voi vielä paljastaa tarkemmin. No, kuka on sulle niinku sun kuorolle kaikista pahin vastus tästä? Tää on vaikea sanoa, että kuka on pahin vastus. Mä en oo kuullut nimittäin kenenkään kuoroa vielä. Mä uskon, että nämä on kaikki aika kovia. Lahjakkaita muusikkoja kaikki, joten eiköhän niiden kuoroistakin tuu supereita. Tietenkin Kaija on niinku lähimpänä Espoota Tuusulan kanssa kilpailijoista. Mitä muuta sulle kuuluu syksyyn nyt kuin kuorosota? Me tehdään nyt uutta levyä. Et keikkataukoa tämän kuorosodan ajan ja sitten levytyksiä Suomi-Saksa-akselilla suhataan nytten. Milloinkaan on valmista? Osaatko sanoa? Mä en osaa tarkemmin sanoa, mutta levy tulee ensi vuoden puolella. Minkälaisia terveisiä laittaisit nytten tulevalle äänestäjille ja millä keinoin kalastat ne katsojien äänet? Mä toivon, että erityisesti espoolaiset aktivoituu. Espoo on mahtava paikka ja mä toivon, että espoolaiset saat... Siinä on ehkä helsinkiläisille espoolaisille ei ole niin vahvaa välttämättä kaupunkiylpeyttä kuin pikkupaikkakunnilla. Mutta mä uskon, että katsojat tietää tämän kohteen tärkeyden ja Espootahan saa äänestää kaikki Rovaniemeltä saakka. Joten aion kalastella kaikki äänet. No sitten edellisellä kausilla on nähty, että on paitaa heitetty pois ja tukka on lähtenyt, niin mikä se olisi sun tällainen salainen ase sitten viime metreille? Et meinaanko vetää kaljuna ilman paitaa? No en voi sitä kyllä vielä luvata, mutta mä uskon sellaiseen, että meidän kuoro pystyy välittämään tosi hyvää energiaa yleisölle ja saadaan hyvä meininki aikaiseksi. Kiitos ja jäädään katsomaan. Kiitos.